Minun nimeni on Jukka Vakula, olen Salo IoT-kampuksen toimitusjohtaja. Ja Salo IoT-kampus, jossa nytkin ollaan, on siis paikka, jossa on useita eri yrityksiä, yli 100 yritystä ja tuhansia ihmisiä joko töissä tai opiskelemassa. Ja Salo IoT-kampus on semmoinen 4 vuotta, vähän reilu 4 vuotta vanha ja nyt ollaan tultu semmoiseen pisteeseen, että tarvittiin lisää tilaa ja aloitettiin laajennushanke. Tästä laajennushankkeesta itsestään, niin tässä tietysti tilaajana toimii Salo IoT-kampus, mutta tähän tuli käyttäjäksi Valmet Automotive kokonaisuudessaan, joten tässä oli tilaajan lisäksi myöskin sitten käyttäjä hyvin tiiviisti läsnä. Ja Ojarannan rakennuksen kanssa sitä alettiin viemään eteenpäin loppuvuonna ja sitten käytettiin siihen sitten alkuvuosi ja 2021 ja valmista tuli heinäkuun loppuun mennessä niin kuin oli alun perin sovittu ja suunniteltukin. Eli hanke pysyi aikataulussa, meni suunnitelman mukaisesti ja yksi syy tähän oli se, että toisaalta niin tilaaja kuin loppukäyttäjä kuin sitten urakoitsija ja heidän kaikkien työntekijät puhalsi yhteen hiiltä ja teki tätä yhdessä. Hanke tehtiin tiukassa aikataulussa, hyvin niin kuin vaativana, mutta siitä huolimatta tässä kaikki suoriutui mallikelpoisesti ja lopputulokseen ollaan kaikki, niin me tilaajana kuin loppukäyttäjäkin, niin kaikki ollaan oltu ainakin nyt tähän kohtaan tyytyväisiä. Tämän tyyppisen hankkeen toteuttajaksi voi kyllä lämpimästi suositella Ojarannan rakennusta ja me itse aiotaan laajentua edelleen ja meillä on useita hankkeita myös tulevaisuudessa tulossa ja varmasti neuvotellaan niistä myöskin tulevaisuudessa Ojarannan rakennuksen kanssa.